Kamera käy. Tomi Lehtonen. Nautinen. Joo, no. Haluatko heittää munkin puolesta? Joo, kiitos. Tuohon tuli... Vittu! Vittu eessä! Tuli kaljaa saatana mun kengillä. Tuo mä näen. Tuo on aika paha, jos sä tuotte rintästä alkaa kiärimään. Pikku hyssypommi. Nyt on kova käsi, kaveri. Pikku linja! Tuo oli toinen viiden kielestä. Tuolla on vain vitun paunat, Pet. No juu, moro! Se oli ihan fiksu lehto. Niin oli. Aha, nyt lähtö oli kunnon mettikokka. Ai vittu, kun ei pitänyt. Yi helvetti. Näin se pitkä mennä.